Morjens! Tässä jaksossa nyt sitten viimeistellään tuo höyrykoneen sylinteri. Siinä on vielä tehtävänä tasanne tuohon, siihen muutama M4-kierre ja sitten laitetaan tänne semmonen pusla, missä tuo kulkee tuo männän varsi semmoisessa puslassa ja sen mitoitus on hyvin tarkka. Ja sen lisäksi sen pitää olla niin kuin se reijän suora. Joten tässä joudutaan nyt vähän miettimään, että miten tämä saadaan sorviin niin tarkasti kiinni, että se on ensinnäkin suorassa siellä. Se laitetaan siis tämä sylinteri sorviin ensin kiinni. Ja sen jälkeen laitetaan se laippa, missä on se pusla, ja sitten vasta porataan se reikä oikeaan mittaansa. Tällä tavalla se saadaan niin kuin varmasti sylinterin suhteen suoraksi se reikä. Tästä tulee mielenkiintoista, joten eiköhän aloiteta. Nyt on tarkoitus laittaa tämä sylinteri tähän koneruuvipuristimeen sillä tavalla kiinni, että se on sopivalla korkeudella niin, että me voidaan jyrsiä semmoinen taso tuohon päälle. Se pitää laittaa nyt niin, että tämä on vaakatasossa näin. Täällä on suuntaispalat alla sen takia, että se olisi tässä suunnassa suorassa. Ja tähän toiseen suuntaan mä käytän ihan tämmöistä kulmamittaa. Noin, nollataan se ensin. Noin. Ja nythän näillä suhteellisilla asteilla ei ole mitään merkitystä. Me halutaan saada tämä tässä nollaan. Tää on yllättävän kiikkerä. No niin, ja nyt mä puristan tätä vähän, että täällä on pikkasen kitkaa, että tää ei ihan... Tää on nimittäin kohtuullisen tarkka asennettava, tarkasti laitettava. Tää on yllättävänkin hankala. Katsotaan nyt, jos mä saan sen ihan peräti nollille. No, se vähän aikaa oli nolla. Nyt mennään jo yli. Ai että tää on todella hankala. Vähän enemmän tiukalle sitä. No se hetken aika oli taas. Oi että tää on. Jestas, mä sain sen. Okei, ja sit mä kiristän tän kunnolla kiinni. Se on, kuulkaassa, työkappale nyt siinä määrin kiinni, että on ja pysyy. Nyt se on siinä kiinni. Siitä pitää tuosta yläpinnasta ottaa 2 millimetriä pois. Ja mä oon täällä, ehkä se näkyy kamerassa, tuossa on 1 piste ja tuolla on 2 pistettä. Tähän kun tulee ne kannet päälle, niin ne ei ole ihan täysin niin kuin 100% identtisiä. Niissä on joitakin 500 millin heittoja noissa reijistä, millä kohtaa ne on. Periaatteessa ne käy kaikkiin 6 asentoon ihan, että ne on symmetrisiä, mutta paras sovitus tulee niin, että ne on juuri siinä asennossa, jolloin nämä reijät porattiin. Johtuu siitä, että sen kannen reikä ja tämän sylinterireikä porattiin samalla kertaa. Jos ne tulee samaan asentoon se kansi kuin poratessa, niin ne on täsmälleen oikein. Siksi mä merkkasin nämä, ja kansissa on tietenkin vastaavat numerot. Sitten tässä on tämä jyrsin terä, on tämmöinen kolmiteräinen tasojyrsin, jota ajetaan yllättävän kovilla kierroksilla. Katsotaan, tässä olisi nyt 400. Katsotaan, että se ei osu. Hyvä. Periaatteessa toi on ihan okei. Ja sittenhän tässä on vielä semmoinen pieni probleema, että mulla ei ole tässä Y-suunnassa konesyöttöä. Seuraavaksi mä varmaankin vain jyrsin sen. No ekana mä kosketan tota yläpintaa. Eli tässä joudutaan nyt tekemään tätä syöttöä niin täällä Y-akselilla. Ja se on manuaalinen operaatio. Katsotaan, jos mä saan sen lähelle niin, että se koskettaa sitä.
nyt se taitaa koskettaa. Vähän vielä takaisin. Joo. Nyt se on ihan näin. Ja mä nollaan tän Z-asteikon täältä, eli pystysuuntaisen liikkeen. Täällä on myös tämmönen asteikko. Tässä on 200 millin resoluutiot tässä. Okei. Vähän siinä voisi olla muuten oikeasti lisää vauhtia vielä. No niin. Tässä Jyrsin koneessa on vaihtosuuntaa ja tuolla, mutta öljyämisen takia, että öljy virtaa oikealla tavalla, niin niitä ei oikeastaan voi käyttää. Mutta tässä on myöskin portaaton nopeussäätö, tässä on variaattori, joka on tämmöinen oikein hyvä. Se on hyvin laaja kierroslukualueeltaan, lähtee jostain 160 kierroksesta ja päätyy jonnekin liki 3000. No nyt seuraavaksi tämä pitää vaan sitten jyrsiä. Mä otan siitä 0,5 millin siivuja kerrallaan ja näin sitten edetään. No niin, kas niin. No niin, siinä on nyt 2 milliä syvä, siis siitä ulkopinnasta 2 milliä alaspäin, niin tämmöinen flat. Ja siinä on erittäin hyvä pinnanlaatu. Tuommoinen taso jyrsin tekee yleensä oikeinkin hyvän jäljen. Ja sitten on muistettava, että tämä materiaalihan ei ole mitään pehmeää rautaa. Tämä on mokkia, eli mitä lie, varmaan 4140 menee hyvin lähelle. Joo. No niin, sitten seuraavaksi siihen tehdään reikiä, mutta ensin mun täytyy laittaa kara paikalle, että saadaan ne reijät myös oikealle paikalle. No niin, ennen kuin lähdetään tekemään mitään enempää jyrsintää tällä koneella, niin ihan ensimmäisenä laitetaan siihen vähän öljyä. Tämä Jyrsin kone, tämä Saublin, niin tämä toimii öljyllä. Ainakin voisi päätellä siitä, miten paljon siihen sitä loppujen lopuksi menee. Eli ensimmäinen kohdeöljytä on tämän
karasysteemin laakerit. Täällä on jonkinnäköinen hammaspyörästö sisällä ja se täytyy tietysti öljytä. Tähän oli joku tehnyt semmoisen pienen munauksen, että se oli laittanut niihin rasvaa. Se rasva, jos näihin laittaa, nämä on ihan rasvanippojen näköisiä ja osa onkin rasvanippoja. Tuossa taitaa olla alkuperäinen öljynippa. Se tekee sen, että jos sinne laittaa rasvaa, että se tukkii paikat. Se öljy ei mene sinne, minne sen pitäisi mennä. No niin, no ensimmäisenä tämä tässä. Siitä menee öljy ihan tuonne perälle, tuonne pitkälle asti. Siellä on putki sisällä, josta se tippuu sitten semmoisen laakerin päälle siellä perässä. Ja tämä öljyäminen tapahtuu tässä tapauksessa niin, että siellä laitetaan tämmöinen, mulla on tämmöinen öljypullo. Laitetaan se tuohon noin. Ja painetaan, jos mä saan nyt painettua, tai kun mulla on kamera kädessä, painetaan 1 ja vielä toinen kerta 2. Siellä on nyt öljyä. Sitten täällä on tää alempi. Se tulee tähän etupuolelle laakereihin. Ihan vastaava. Ja siihen kanssa 2. 1. Ja oho, luiskahti vähän ohi. 2. Sitten karalaakerit. Nekin toimii öljyllä tässä, että ne on öljyvoideltuja, mutta nyt tällä kertaa mä en vielä öljyä niitä vasta sitten, kun mä oon tuon haimeri ottanut irti. Se nimittäin rupeaa roiskiin öljyä vähän aikaa. Se roiskii öljyä vähän aikaa sen jälkeen, kun on öljytty. Sitten tämä pöytä. Tämä pitää kanssa öljytä. Ja tähän löytyy öljynippa täältä alta, tuosta. Siitä kun painaa öljyä sisään, ja nyt huomaatte, minkä takia tämä pitää olla tämmöinen pitkä. Niin sieltä kuuluu semmoinen mukava ruts. Mä kohta näytän, mistä tietää, että sitä öljy on mennyt. Sinne vieläkään ei ole. No niin, no nyt näkyy. Eli tuosta se öljy rupeaa pikkuhiljaa tulemaan ulos. Tuossa näkyy. Tuossa on öljy ja se työntää kaiken paskaa edeltään pois sieltä. Tässä on paljon muitakin öljynippoja tuolla variaattoreihin liittyvää ynnä muuta. Ne vaatii vähän harvemmin öljyämistä. Ja sitten vielä lisäksi täällä on tämä Z. Se on tuolla, niin se, joka nostaa tätä pöytää ylös alas. Se on sellainen, että sitä ei tarvi hyvin usein öljytä. Se nostetaan tämä pöytä niin ylös, kun se menee, ja sitten sieltä paljastuu sellainen kuppi, mihin laitetaan öljyä. Ja sinne voi laittaa varmaan mun mielestä desilitran aina kerrallaan. Ja sitten se pikkuhiljaa kuluu pois sieltä. Sitten tässä on vielä yksi paikka, mikä vaatii öljyä. Ja se on nyt vähän toisen tyyppinen, se on tämmöinen öljykannu, mitä siihen käytetään. Ja okei, no tässä on näitä säätimiä. Tässä on tämä nopeuden säätö. Tässä on, tämä alkaa, täältä näkyy 55 kierrosta on tuolla. Ja up to 370 tai 1800. Mä sanoin 3000, mutta ei tainnut mennä ihan oikein. Eli siis tämä vihreä on se pienempi numeroalue ja suurempi on iso numeroalue. Ja keskellä tässä on vapaa. Niin se. Täällä on nyt näkyvissä tämä variaattori. Tätähän ei saa säätää silloin, jos tämä kone ei käy. Eli tämä on tämmöinen 2 hihna härtelli. Ja tämä vaatii öljyä. Täällä on näitä kanistereita joka paikassa tiellä. Tämä vaatii öljyn. Täällä on jossain takana tuolla näkyy tuommoinen punainen öljynippa. Mä otan sen pois sieltä. Noin. Ja sitten otetaan öljykannu ja ruikitaan sinne öljyä. Siellä on säiliö. Jos mä nyt löydän sen oikein paikan. Tossa se taitaa olla. Katsotaan, jos mä saisin tämän kuvaan kanssa. Tää on vaikea. No.
Sinne pitää laittaa niin paljon, että se on täynnä. Täytyy, nyt se on täynnä. Sitten näkyy semmonen pieni juttu, eli se öljyn pinta näkyy. Ja nyt laitetaan korkki takaisin. Noin, menehän nyt. Ovi kiinni, tässä on hieno ovi ja se menee tämmöisellä, täällä on tämmönen pultti, joka pyöritetään kiinni ja se vetää oven kiinni. Noin. No, se on nyt öljytty kohtuu hyvin tää kone. Joo, eli nämä muut akselit kyllä, ainoastaan tämä X on kaikesta herkin jossain mielessä. Siitä näkyykin nyt, kuinka siitä on öljyä ruvennut tuleen tuolta. Sekin oli voideltu rasvalla ensin. Kun mä sain tämän kyseisen jyrsimen, niin joku oli laittanut rasvaa noihin. Se tiesi sitä, että tämä pöytä piti ottaa irti, puhaltaa kaikki se rasva ulos niistä reijistä, puhdistaa se pois sieltä ja sitten laittaa pöytä takaisin. Siinä oli kaikki ne semmoiset kaavausjäljet oli vielä ehjiä, joka oli ihme. Näissähän, tämä on niin vanha kone, että se on todella ihme, että ne on ollut jäljellä. Ja tämä on niin kuin geometrialtaan erittäin hyvässä kunnossa tämä kone. No niin, seuraavaksi lähdetään ihmettelemään tuota Haimeria. Tämä tässä on mun kaveri Haimer. Hän on syntynyt Saksassa, Bayerissa. Ja hän tykkää siis pretzeleistä, vehnäoluesta ja paahdetuista siansorkista. Hän on metrinen, eli millimetrejä mitataan hänelle. Hänellä on myös serkku, joka on enemmän kiinnostunut tuumista. Ja tämä serkku sitten pitää tietenkin etikalla höystetyistä ranskan perunoista, kalasiivuista ja stautista. Lisäksi ehkä mahdollisesti vatsalaukkuun tungetut sisäelimet. Tällä kertaa nyt kuitenkin käytetään tätä Haimerin metristä versiota. Ja tässä on se, että tämähän on niin kuin moneen suuntaan toimiva. Täällä on takana tämmöinen mittatikku, jossa on pallo päässä. Ja se pallo on tietyn mittainen, ja kun se on sopivasti sivussa, niin sen pallon yksi syrjä on täsmälleen kara-akselin kohdalla. Ja nyt sitä voi liikuttaa moneen suuntaan. Tässä mä liikutan sitä nyt Y-suunnassa, myös X-suunnassa voi liikuttaa, ja ylös alas, eli Z-suunnassa. Tästä tulee se 3D. Ja tämän käyttö on tosi yksinkertaista. Eli siirretään pöytää niin kauan aikaa, että saadaan tuo asteikko, tuo isoviisari menee, tai isoviisari pyörii monta kierrosta, mutta tuo punainen pieni, niin pitää olla niin, että molemmat sekä musta että, nyt mun täytyy olla tarkkana tässä, sekä tuo musta että punainen viisari on molemmat nollassa, niin silloin sen pallon sivu on täsmälleen tuon karan akselin kohdalla. Mä lukitsen tämän pöydän tähän. Ja sen jälkeen nyt kun kerran X-akselia muutettiin, niin täällä on X-akselia varten oma säätö. Ja mä laitoin niin, että tämä backslash on oikein päin. Tämä nuppi tässä lukitsee asteikon ja tämä on se varsinainen asteikko, jonka mä nyt siirrän nollaan. Noin. Nyt mä kiristän tämän täältä. Ja nyt se asteikko on lukittu tuohon. Lisäksi täällä on tämä vipu tässä, on nyt tämän Y-akselin lukko. Sen kun vetää tänne minuun päin, niin se lukitsee tämän. No niin, nyt on X-akseli laitettu kohdalleen. Ja mä voin peruuttaa sen ulos tästä näin.
Sitten laitetaan siis Y-akseli, voi että mun kanssa. Ja nyt laitetaan sitten tämä X-akseli paikalle ja sitä varten pitää vähän pöytää nostaa. Siinä. Ja laitetaan tämä suurin piirtein kohdalleen noin. Katsotaan, saadaanko me se niin, että vain se pallo koskettaisi tuota. Kyllä saatiin. Ja nyt mä laitan tätä pöytää lukkoon, kun tämä on niin herkkäliikkeinen, että jo tuon kahvan paino niin saa sen liikkumaan. Että me saadaan tämä niin kuin keskikohta sieltä, niin siirretään tätä X:ää ylöspäin niin kauan aikaa, että se löytyy tuommoinen maksimi sieltä. Se on siinä. Siitä on aika hyvä mitata. Katsotaan, että voi mitata, voi todellakin mitata. Ja nyt tehdään tämä sama temppu. Siirretään tätä X:ää niin kauan aikaa, että ne on molemmat nollilla, nuo viisarit. Ja tää on niinku todella herkkä. Siinä kai se on. No nyt se on paikallaan. Ja täällä on ihan vastaava asteikko. Tuossa on sen asteikon lukitusnappula. No niin, tää on herkkä. Täytyy toi backslash poistaa siitä. Ja nyt tästä myös tämä siirretään nollaan. No voi että tää on herkkä. Se on nollassa. Noin. Siinä. Hyvä. Ja nyt kun se X:kin on paikallaan, niin seuraavaksi tässä on sitten tämmöisiä karkeita asteikkoja. Ja nyt ne on täällä alhaalla. Minäpäs nyt näytän senkin. Tässä on tämmönen asteikko. Tää on tämmönen karkea. Mulla on ollut tapana siirtää tämä viisari tästä niin tuohon 10 kohdalle suurin piirtein, niin se on aika hyvä. Katsotaan, että se on nyt siinä aika tarkastikin itse asiassa on. Nyt on asteikot laitettu paikalleen. Ja nyt se ensimmäinen rivistö, me voidaan itse asiassa nyt ottaa tää haimer pois täältä. Eli nythän tämä origo, missä tämä on tämä mittapisteiden 0, 0, siis x on 0, y on 0, niin on itse asiassa tuo nurkka täältä takaa. Se on oikein hyvä piste sen takia, että siitä on helppo mitata, kun backslash, eli siis pöydän vapaakäynti, on aina samaan suuntaan. Se vaan pitää muistaa, että näin se oli. Ja joo. No seuraavaksi siitä nyt sitten otetaan tuo pois ja laitetaan siihen 3,3 millinen poranterä ja ruvetaan poraamaan niitä reikiä. Nythän meillä asteikot on jo paikoillaan. Yes. No nyt minä poraan tähän 8 kappaletta 3,3 millin reikiä, jotka on noin, tai itse asiassa ovat 6 millimetriä syviä. Ensin tälle puolelle tulee 4 ja toiset 4 tälle puolelle. Niihin reikiin sitten tehdään M4 kierre ja lopulta siihen tulee M4 pinnapultti, jolla sitten kiinnitetään loput osat, jotka tulee tähän venttiilikoneistoon. No niin, ja mä pyöritän tätä noin 700 kierrosta minuutissa ja käytän automaattisyöttöä sen takia, että no joo, se on vain 6 mm syvä, joten oletettavasti tuo terä kestää hyvin tämän. No niin, eiköhän aloiteta.
Siinä on nyt ensimmäinen reikä. Sitten niitä tulee vielä muutama lisää. Sitten siirretään tätä nyt sitten näköjään 12 mm, joka on 3 pyöräytystä tästä. Eli 1, 2 ja 3. Lukitaan se siihen. Sitten tuodaan se lähelle tuohon. Tehdään tämä seuraava reikä. Yksi, 2 ja 3. Ja seuraava reikä. Yksi, 2 ja 3. Viimeinen tähän riviin. Okei, sitten peruutetaan takaisin tämä koko rivi. Tuonne, noin, ja mä peruutan ohi tuon, koska backslash on niin kuin tähän suuntaan. Ja nyt mä ekana veivaan sen tuohon reunalle, mä näen sen täältä, että asteikko menee nollille. Hetkinen, olisiko tuossa? Aika lähellä. Siinä, okei. Mutta sitten siirretään 12 milliä tätä pöytää tuonne päin. Yksi, 2 ja 3. Sitten ihan sama juttu tälle rivistölle. Jep. Noniin. Nyt on kaikki reijät porattu. Okei, seuraavaksi mä vaihdan tuohon välineettiin, että me voidaan käyttää tätä kierretappia siinä. Noissa reijissä on nyt valmiiksi leikkuöljyä. Tää on M4 Spiral Flute kierretappi. Ja tarkoituksena on tehdä siihen itse asiassa hyvin lyhyet pohjaan asti ulottuvat kierteet. Ja tää on aika helppo homma, niin että eiköhän kierretä vaan. Nyt on kaikki kierteet tehty.
reijät tehty. Siihen tulee sitten loppupeleissä niin M4 pinnapultit. Ja seuraavaksi on vuorossa 2 sellaista reikää, jotka itse asiassa lähtee täältä nurkasta ja menee 45 asteen kulmassa tänne keskelle molemmilta puolilta. Ne tulee olemaan mielenkiintoiset porata. Mutta eiköhän me siitä selvitä. Mä palaan asiaan, kun mä saan tähän sen asetelman, missä me se tehdään. Tää on tämmöinen ylimääräinen ruuvipenkki, eli koneruuvipuristi, joka on mahdollista säätää erikoisiin kulmiin. Ja no, mä oon nyt säätänyt tämän 45 asteen kulmaan, niin että myös tämä pinta tässä on 45 asteen kulmassa, ja mä käytin sitä mun kulmamittaa siihen. Tämä ei loppujen lopuksi ole mikään aivan älyttömän kriittisen tarkka. Se riittää, että se on nyt, no on se siinä asteen tarkkuudella varmasti oikein. Sen lisäksi tähän tulee nyt myöhemmin sitten jyrsin ja sitten vielä perään poranterä, niin sen pitää olla tuon nurkan kohdalla, mikä tuossa on, ja aika täsmällisesti. Ja sen mä oon myöskin nyt asetellut ihan silmimäärin. Se on nyt siinä aika lailla oikealla paikalla. Okei, no seuraavaksi siihen laitetaan 5 millimetrin. Mä otan tuon irti tuolta tämän pistepuikon. Jos mä nyt saan se sieltä nätisti pois. No. Täytyy ottaa vähän ylöspäin, että me saadaan se sieltä. Noin. Niin laitetaan tää 5 milli jyrsin sinne. Ja tällä nyt pitää tehdä sen verran tasannetta siihen, että siihen voidaan sitten semmoinen 3 millimetrin terä laittaa pyörimään. Ja mähän en poraa tässä jyrsin koneessa sitä läpi asti, vaan ainoastaan semmoisen starttireijän. Tässä kun ei ole sellaista pinolia, niin sen reijän poraaminen tuosta läpi tuonne niin on hankalaa tässä, joten mä teen sen pylväsporakoneella. Siinä on nimittäin kierroksiakin pitää olla sen verran paljon, kun se on 3 millin terä, niin niitä kierroksia pitää olla tuhansia. Ja tämä nyt ei oikein ole hyvä kone sellaiseen. No, nyt mennään vähän ylöspäin. Katsotaan se suurin piirtein oikeaan paikkaan. Joo, tuo Y-akseli pitää lukita tietenkin. Okei. Kierroksia tässä tapauksessa näköjään 700. Ja tämähän ruiskii öljyä nyt sitten, kun tätä on öljytty, jota mä laitan tämän rievun tänne taakke ihan sen takia, että se roiskii sitä. No, wow. Ja sitten katsotaan, jos mä saisin sen vaikka hyvälle paikalle. Noniin. Sitten mennään puoli milliä kertaa muutama. Siihen ei isoa tasannetta tarvi. Sen verran, että se poranterä ei lähde vaeltelemaan. Se on melkein jo riittää. Mä luulen, että tuo on tarpeeksi. Siihen ei nimittäin tuon enempää tarvi. Se riittää oikein valtavan hyvin meidän tarkoituksiin. Okei, sitten vaihdetaan siihen se 3 millin poranterä. Ja tätähän ei porata tosiaankaan läpi asti, vaan sen verran ainoastaan, että no otetaan ensin tuo pois. Sen verran vaan, että saadaan nyt sieltä. Sen verran, että saadaan se alulle vähän. Niin, että kun mä menen pylväsporakoneelle, niin mä tiedän täsmälleen, mistä kohtaa aloittaa. Yes. No niin, katsotaan nyt jos. Sitten näissä
näissähän on sellainen ongelma, on se, että kun näitä mitotetaan, tämä on 3-4 milliä. Tähän ei voi laittaa yli 4 millistä eikä alle 3 millistä. No, tää on justiin. Eli tää on niin kuin mennään ihan äärirajalle, jonka takia se on sitten vähän hankala kiristää jossain vaiheessa paikalle. Katsotaan nyt. Ja kun tämmöinen laitetaan tuonne, niin mä aina laitan kynnen tuohon, mihin tuo poranterä loppuu, niin että mä tiedän, miten syvälle mä työnnän sen sinne. No mene nyt. Joo, ja tää on nyt vähän tämmönen, kun... Joo, ja tätä joutuu nyt sitten kiristelemään näköjään. No, mehän nyt. Mene. Okei, nyt ollaan lähellä. Se takertui jo tuohon poranterään. No. Vielä yhden kerran kiskastaan, niin se on siinä. Noniin. Ja nyt mulla on tänne X-asteikkoon merkitty 0. Täytyy mennä vähän alemmas. Tuolla lailla vissinkin. Tuossa on kohta 0. Siinä. Nyt se on täsmälleen siinä tasanteen päällä. Otetaanpa noita vähän pois. Jaha. Sitten laitetaan takaisin. Mä laitoin tämän alennusvaihteelle siksi, kun tätä ei muuten saa. Ai että tää on hankalaa nyt. Tarttu paitaan kiinni tuo kahva. No niin. Nyt siihen sitten porataan hyvin varovaisesti. Se on starttireikä. Muutaman millin syvynä. Se ei tarvitse olla kovin syvä. No niin. Tän kyllä muuten varmaan voisi porata tästä ihan suoraan. Katsotaan nyt. Se periaatteessa tulisi parempi jälki, jos mä poraisin sen tässä suoraan. En mä lähde poraan. Se saattaa tehdä tempun mulle. Noin. No seuraava operaatio sitten. Nyt se on niinku valmis tuolla tavalla. No, tämähän pitää nyt kääntää ympäri. Ja nyt tässä on semmoinen loistava juttu, että tämän kun mä löysään tämän koneruvipuristimen, tää lähtee täältä pois. Otetaan tuolta noita lastuja vähän hiiteen. Noin. Niin tämän kääntäminen onnistuu. Joo, siitä tuli tuon näköinen muuten. Ihan hieno. No niin, eli ei muuta kuin laitetaan se vaan toisinpäin siihen. Niin kuin näin päin. Mä joudun tämän Y-akselin säätämään nyt uudelleen, koska se ei ole enää paikallaan. Tai kyllä se varmaan saattaa olla. Katsotaas. No ei se oo. Mä joudun vähän siirtämään sitä. Ja tääkin on silmimäärin puoleen väliin. Tää ei ole mikään niinku järjettömän tarkka juttu ollenkaan. Okei. Ja tää oli kunnolla kiinni. On. No nyt siihen vaihdetaan sitten toi. Otetaan tää taas vähän sivuun täältä. Siihen vaihdetaan
jyyrsimet ja niin edelleen. Oho. Nyt ei tarvi enää laittaa tätä piikkiä, koska X-akseli on oikealla paikalla. Tää on vaikea. No tule nyt. Noin. Se oli tuo. Laitetaan se odottaa vuoronsa tuonne. Sitten otetaan tämä. Tämä on 5 milli olkki. Laitetaan se sinne ja 5 milli jyrsin. Tämä on vähän vaikea. Oho, se on pienellä vaihteella näköjään. Tai isolla. Joudutaan laittaa vähän alennusvaihdetta päälle, että saa kiristettyä se. No. Ja takaisin tää vaihde. Noin. Joo. Noniin. Sitten meidän pitää tehdä siihen se flat. Taas kerran. Onko se nyt keskellä? Mun täytyy ihan katsoa. On se. Hyvä. Vielä ihan vähän. Saadaan sitten suurin piirtein samanlainen kuin se toinen puolikin. Jep. Se on siinä. Tää ei tän kummempaa hommaa ole. Ja sitten vaihdetaan taas alennusvaihde päälle ja jyrsinterä pois ja noin. Sitä ei enää tarvi. Holkki pois. Noin. Tätäkään ei enää tarvi ja sitten otetaan vielä, mihin mä laitoin sen, se on tuossa. Tää oli taas tää superhankala. Eli taas kerran peukalo tuohon, tietää miten syvälle pitää mennä ja sit laitetaan. No on vaikea. No niin. Se takertuu jo siihen poranterään. Voi laskea irti. Vielä yksi nykäisy, niin sitten se on paikallaan. No. Näköjään pitää vähän ottaa ylös. Sitten täältä nollaan taas tää vähän vielä ylemmäs. Kai, joo. Olisiko tuossa? No, se on ihan just oikealla kohdalla. Ja sitten laitetaan iso vaihde päälle. No, jumala. Noniin. Ja sitten porata. Huhhuh. Ja tämä lähtö on aina niin kuin tehtävä hyvin varovaisesti.
Ettei se vaan lähde vipottaa. Noin justi se lähti. Pitää olla pirun varovainen. Mä sain oikastua sen näköjään. Okei. Se oli lähellä epäonnistua tämä. Okei. Se on siellä. No vähän syvempi voisi olla. Ettei se vaan lähde tuolla pylväsporakoneella seikkailemaan. No niin. Se. Ja näin sitten tätä hommaa tullaan jatkamaan tuolla pylväsporakoneella. Tässä tätä ei kannata porata, kun tässä ei tosiaan sitä pinoolia ole. No niin, nyt mä poraan ne 2 45 asteen kulmassa olevaa reikää tähän työkappaleeseen. Ja tässä on, se ongelma ei suinkaan ole se, että meneekö se niin kuin helpolla siitä läpi, mutta se ongelma on siinä vaiheessa, kun se tulee ulos sieltä 45 asteen kulmasta, niin se saattaa kaapata tuota poranterää aika pahasti. Me nähdään, kuinka siinä käy. Mä aloitan poraamaan sitä nyt. Joo. Ja kierroksia tässä on ihan riittävästi. Eli aika reippaasti pitää olla. Ja joo, mä oon tän asettanut paikalleen suurin piirtein kohdalleen, siihen se näkyy tuosta toisesta kuvasta. Ja nyt ei muuta kuin menoksi. Taidan laittaa nämä lasit nenälle niin, että mä näenkin jotain. Ja samalla tää ehkä suojaa vähän silmiä, jos sattuu jotakin. Ja tätä pitää nokkia tällä tavalla. Aha, nyt rupeaa tuntuu jo, että kohta ollaan läpi. No, se meni helpolla. Joo, se on läpi. Selvä. Tää oli paljon helpompi, mitä mä kuvittelin. Haetaanpa avain täältä. Tuossa. Sitten mä käännän tän. Avaan tän tuosta. Joo, siellä on reikä. Pikkasen eri paikassa, mitä se kuvassa olisi ollut. Mutta se nyt ei sikäli sinällään haittaa yhtään mitään. Katsotaan nyt, mä saan tän tänne. Siinä. Sitten täytyy kohdistaa tää. Joo, se on väärässä paikassa. Tää on tarkkaa puuhaa. Okei. Se on siinä. No niin, sitten tehdään tää toinenkin reikä.
Joo, tämän kanssa pitää olla todella varovainen. Tätä ei parane niin kuin kerralla painaa läpi, siinä käy huonosti. No nyt ollaan taas menossa läpi. Sen tuntee, se jytisee silleen tietyllä tavalla. Yes. Läpi on. Wow. Tää oli huomattavasti paljon helpompi, mitä mä kuvittelinkaan. Wow. Nonni. Wow. Siitä tuli ihan asiallisen näköinen, näkysköhän se tuossa kuvassa. Eli siinä on tuossa ulos tulee reikä ja tuolla. Ne on pikkasen eri paikassa, mitä ne on siinä kuvassa, mutta ihan riittävän hyvin kohdallaan. Ja ennen kaikkea ne on symmetriset. No niin. Yes. Laitetaanpa tuo pois päältä. Hurraamasta tuosta. No niin. Jossain vaiheessa oli puhetta, että mä olisin tänään tehnyt sitten sen ohjaimen sille männän varrelle tänään ja laittanut ja keskittänyt sen, mutta siitä tulee niin pitkä video tämän jälkeen, että en mä halua tehdä niin pitkää videoa. Tehdään se ensi kerralla. Joten tää oli nyt tässä. Porattiin me nyt kuitenkin 20 reikää. 1 tasanne ja vielä 8 kierrettäkin. Kyllähän tässä työtä oli. No niin, ei muuta kuin seuraavaan kertaan. Hei hei!